Halo? Porak sä mua! Mitä vittu vasikka! Mitä sä selität? No en saattaa maksella. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa videon pari. Tässä videossa mä trollasin Karkeen niin pahasti ja mä onnistuin siinä ja Karke alkoi melkein itkemään. Mut on pidemmättä puheen, mennään suoraan videoasiaan. Eiku ei niin, mä itse sain muuten mun koodin takasi ja sen nimeksi vaihtui arskaa kahdella alla loppu. Mä arvostin ihan sairasta, jos kävisit heittämässä iten shoppiin. Se on iso tuki mulle. Joo, hirveet oli se nappanut ääni. Mitenpä muutenkaan. Mulla on setit. Mä en tiedä minkälaista sulla. Mä vedän bigia, vedän nassuun. Mä elää vittu kuole, kun siinä menee aikaa vitusti, että sä kuolet. Sit mä joutun revaa sut. Tiiäks mitä on auttaminen? Totta kai mä tiiä. Jäi yks. Älä vittu kuole nyt. Tää on tulossa käytännön, ei helvetti helvetti. Sen vasika. Sillä on tuo pelottava ase vielä kaiken lisäksi. No niin jonkin, sen takia mä kuolinkin. Pelkäsit sä? Pelkäsit. En yllättynyt. Okei, okay, sä mun niin kovaa. Full box? Ei vittu mikään jättää. Hyvä näköinen. Joo, sä hiljaa. Tää haluaisi käytännössä aimaa sitten, soft aim 2. Mut ihan taidoilla ammuttu, kato. Okei, okay, ja Ukraini jää. Mitäs tykkäsit? No ammuit ihan kovaa kyllä hedy. Käytännössä. En mä missaa. Mitä vittu nää on? Nää on vähän niinku Karke kakkosia. Yhtä huonoja molemmat. Karke, nää on aika yhtä huonoja kuin sinä. Sanoin just semmosen jutun. Tää. Älä pärin farmaile mitään. Mitä farmaile vittu? No kai mä saan. Kato nyt. Kato mun aijia. Sulla on kyllä ollut. Siis tää on näitä paskoja pelaamaan. Noniin, ota tästä pelistä sulle video, niin mä otan tuon äskösen. Kato, haluat sinä taas. Kato minkälaista. Mä teen tästä tulle videon. Kato, kato tääkin aini. Mulla soi jo musiikit. Mä en edes oo enää rekordaamassa. Voi vittu, no ei tää mulle tuu, tää tulee sulle. Mitä? Eipä tullu. Vittu kun mua skämmätään aina täällä vittu YouTube-kommentissa. Niin, ei oo eka chattiin, kerta. Et, ei oo, ei oo eka kerta. Et se kauppaa nopeemmin saa sen video. Voitko nyt puutata mut? Täällä on vihui vielä, totta kai mä otan ihan rääkkä tota talta. No ei juhtu yllä yhtään ketään. Se ois tullut törpartylle. En mä jaksa. Mikä lopetis, oliks sillä joku vittu niin paska editoit loppu? Sillä oli joku ihan fantasia. Eikö sä kattonut Levan videoa? No en mä nyt vittu kato sen videota. Ihan paskaa. No onneks Pasu otti sen kuri. No, mulla on vaan niin hyvät katsojat, että se kommentit laittaa samat eli ikään kuin tulee. Aivan. Siis mä niinku strimmaan jo maksilla, koska mä siis tiedän yhtään paljon mulla on kattoja. Mulla otinkin lokkaa tänään. Mä en tiedä mitä vittu joku on ladannut mun koneelle. Päästä apuu. Mä oon täällä tulossa, sä et ottanut mua kyytiin. Turpaki. Eikö täällä jammaa? Mun luona puutettiin. Tarvitsi apua? En tikus. Tai tarvin siis. Tulos. Mitä mieltä sä oot Arska kasvulivettäjistä? Mä tiedän. Siis mitä, siis voiks sä nyt lopettaa ton fightin? Voiks sä tappaa jo? Mitä helvetti, tuossa tappelee näitä vastaan. Nää on vittu mukuloi tästä tien. No joo, no anna raksa melki sain niin se. Tuplarinkki, 60 hitettynä, sieltä. Mulla ei enää... ammoa. Pane maltillisesti. Anna mulla ammoa vasta. Mitä kun sä juokset joku pia, mikä puolustaa täällä? Mulla on pädi ja kaikki se, tää on niinku niin vittu... Sulle hyvä video, saatan. Oh, hei, ammo. Pitäis koulutata. Mitä sä koita? Sä oot paska! Sä oot vittu vuoda! No, onneks mulla on pilve! Hei! Nyt tein jotain rajaa sentään. Mä menen auttaa piiloon. Mä et pähä säkää. Arska, sä et onnistu trollaamaan mua, mä oon liian... Joo. No et häkää tänään kun... Melkein että trollit itteen, josta flodit ittees vittu äsken. Niin, joo. Oisinpa.
jopa lukiossa. Vittu! Mitä onnistu? Ja vittu enää teet tommoista aakeliä! No, onko sulla pilveä kannattaa? Mä olis tää nyt sua! Herran jumala! Mulla on nolla raksaa! No ihme, että mä en voinut pildata. Joo, tuu vittu tänne näin. Mä en tässä ole raksaa. Mäkin on kyllä hakemas näiltä rakset, kenet sä tapoi. Niillä oli ihan se. Me siellä, ei siellä alla. Tunnu auttamaan saatana, kun sä oot niin huon tiimet, kun sä oot osaa auttaa. Meillä meni niin hyvin fysiikka vittu, mut nyt vittu lähti tää paska persen reikä taas nyt niin käden laukalle vittu. Niin pitul päähän, ne käytti riftiä kaikki. Tää biisi on, kun oli sarskaa varten kirjoitettu. Ei, mä en tehnyt riftiä! Onks tossa toinen? Ei vittu, mä en jakso. No, tullaan vaan. Me päällä. Porak sä mua? Eikö missä vitus jätkä on? Halo? Porak sä mua? Vitu vasikka! Mitä sä selität? No en tiiä. Aa, sä sinä mitään vittu tai pusikka. Jaa, se vihu on tossa. Mulla on DX12, niin mä en oikeesti näe mitään. Joo. Silloin mä. No ei siinä. Meikä lähtee alueelle. Nautipaa. Pidä hauskaa. Sä käyt kyllä niin vasikan poikana. Tapoit sä se? Joo, totta kai mä tapoin. Joo. No. En kyllä ota sua tähän auton kyydin äsken sen jälkeen. Niin se haittaa. Tää tää vetää tietosta haittia. Hei, tietoinen haitti voi kyllä nyt haistaa vitut. Kalastamattu luosta. Joo. Pääkii. Onneks sulla on niin löysä aimi. Ei me hävitään tää peli vielä. Ei vitsi, me hävitään tää peli vielä sun takii. Hei! Ei ramppeja pysty edes kääntämään. Mulla on bugannu ne silleen. Joo. Mun tiimillä on aina yks myrkyllisiä. Oi vittu, me ammutaan tässä! No ei kai! Mulla on purakset automaan. Jäi yks. Nice. Ja sulla menee, kai sulla menee ihan hyvin. Joo, mä oon pulleista täällä, ei tässä tää. Mä ku glidaa. Tää ammu. Hei! Pitääks mä alkaa imeskelemään pandua oikeesti? Ei oikeestaan. Toivonen. Mä kuolen legitisti, jos sä vielä kalastat. Joo, ota easy. En oo mikään ponkale, jonka sä voit vaan niin... Tukois white, joo, ei tämmönen white. Sä oot käytännössä mun vieressä. Nää vasikat glidaa. Ei voi minkään. Tiedät, että siellä on liian hyvä pelaa aikaisessa. No niin, vissiin tietää. Ja mulla loppuu hiiresta akku. Aas. Siinä on muuten pädi sun päällä. Mä en tiiä. Sillä ne vihut läpädiäs mua äsken karkuun. Oikeesti. Mhm. Oi vittu. Venaa sua tää vittu, että... Mä arvasin, että mun pädi rikotaan. Mhm. Ei tullu kyllä niinku yhtään yllätyksenä, jos ollaan rehellisiä. Kuka sen paska? Mä en tiiä, joku pihu. Oi vittu. Mun vieressä käpylöi joku. Se on legit tässä mun viekus. Joo, mä oon tuossa autta. Hyvä. Miks nää mun visuaalit ottaa näin pitkälle mukaan? Tätä kahden jätkän boksissa oltu. Pää. Niin vitusta sentään. Sä oot niin vasikka. Mä oisin saanut ton toi vielä yks HP tonne. Missä sä? Kuola. Missä vitussa? Mä kuoli. Arska, mä vihaan sua.
tän sun videos. Mulla on nolla natsaa. No vittu, mun on pakko extendaa vittu. Onks laittaa raskaa? Tuu tänne. Tullaan moni pahasti! Hetken kohtaa! Elä vittu, oon. Me saatiin alueekin vielä, me oltais voitettu. Joo vittu, Venaa, Venaa, eiks oo täällä? Hei vittu! Venaa! Älä please! Älä please, mä haluun, mä tarvin tän voiton. Mä tuun. No täällä mä oon. Missä vitus? Mä en näe, se on leikin tulla mukaan. Vittu, tuossa on vihuja! Niin miten meni niin omasta mielestä? Joo, vittu joku! Troppa mulla setti! No ei mulla oo mitään! Eli mitä ei tässä paljon... Tapoitko sä mut, Tarska? Joo, joo. Eks sä sulkee, että sä tapoit mut? Totta kai, mutta sut tapaa. Sä oot niin paska. Ei... Arka, mitä helvettiä? Arska, mieti jos mä oisin oikeesti huono pelaamaan. Mä voisin pahoittaa melkein mieleni tästä. Mistä? Kiusaamisesta. Arska, sä oot niin kiusaaja. Ihme, että... Sut heitettiin koulusta ulos. Sen takia Arska striimaa no, 12 aikana päivällä, kun se on saanut... Mä oon koulukiusaus, tunnettu. Okei, okay, lokkasko sulle? Siinä on 20. Vain kitto, mikä jää. 20 vaihtii. Varo takapuolta. Kaveri tulee ineen. Nolla palaa. Tää on muuten sitten... Nyt on parasta osu. Mitä takaspäin? Mä en koskaan käytänyt sua trollannutkaan, paitsi sen yhden kerran. No, mitä vittää? Sä sait tästä jonkun donaten, kun sä kostat mulle tälleen. No, en saanut. Ihan omaksilaks mä vittu tässä ottaa päin tälleen. No, että sä pitänyt tietää siis... Älä! Hui juku! Ripille. Ja puskaa ai vittu, ai vittu, ai perhana. Näetkö mitkä liikkuvat täällä? Ennen siksi sä vetää flippat. Arska, tän takia sä oot yks Suomen parhaimmista. Johonkin. Jätinkö sä niinku vielä kehut mä ton jälkeen? No niin, mä oon vaan niin nöyrä jäbä. Pani minkä voi. Korake, mä en saa liikkuvies takas. Ne, tietenkään. Ei tää nyt liian helpoks kannata tehdä, vähän nyt jännitystä sentään. Hui juku, satanen! Se pitää saada, neltä paitsi, varo takapuolta! Miks nää broidit aina haluu tulla takapäin suhu? Sehän tiet syy. Ei ne pärjää muuten. 88. Koms. Okei, mä en jää turpakin. Ei vittu! Nyt pitää ottaa pakki! Ei vittu, Karki, saakeli. Ja jotta tuusimiskä kanavat, saakseli sitä liikelle videolle ja...